Morjes Miska. No morjes Jani. Sun tunnetaan Junnususta blogin pitäjänä. Kerros vähän tosta blogista, miten se lähti käyntiin sulle. Ja se lähti itse asiassa koulussa käyntiin. Meillä oli internetkurssi ja siellä piti ruveta pitää blogia, niin luonnollisesti salibändiblogi. Ja sitten se jäi päälle, kun kukaan muu ei oikein tämmöistä tee, niin, tai tämän ikäisessä ei varmaan kukaan tee. Niin, tämä on aika huonoa tämä yleensäkin tämä junnujen, että luulisit enemmän nykyaikana tehtäisiin tämmöisiä blogeja, koska mä en ainakaan tiedä, että onko muita. Niin, en mäkään tiedä. Eli ainutkertaista niin sanotusti. Ainutkertaista. Miten paljon sulla menee aikaa tuohon homman pitämiseen? Ei siihen mene paljon. Muutaman kerran viikossa kirjoittaa pari kuukautta. Paljon sä meinaat yleensäkin, että niin meinaat sä lisätä sitä, että ruvetaan käsittelemään enemmän vaikka toistenkin joukkueiden tekemisiä. Onhan sun pive jo siellä kuitenkin? On siellä pive jo, mutta en tiedä. Jos aika riittää ja jaksaa. Mikä sulla on niin yleensäkin, että käykö siellä paljon porukkaa katsoa? Mikä niistä on kaikista kiinnostavia juttu yleensä? Paha sanoa. Mulla on vissiin 2 lukijaa niin kuin virallisesti, jotka tilaa sen blogin. Viime vuonna 4000. Se on ihan hyvin. Se on hyvä. Teit ollaan vielä perässä. Mut nyt hyvänä kakkosena. No mutta nyt toivotaan, että sulle tulee lisää lukijoita. Toivotaan. Hyvä. Jatka samaa mallia. Jep, kiitos.